tämä kylä työmaan? Siinä on. Big Black Cock rahoittanut. Tässä sarjassa puhuu autot ja sarvikuonot. Mikä vittu sarvikuono? Mikä tää äijä on, joka seisoo pellolla? Sillä on mies, joka seisoo siellä pellolla. Mikä se on? Sen nimi on Putte, mutta mikä se on? Linnunpelätin, noi kiitos! Rakennetaanko? Sopii minulle. Helppo, keskitaso, vaikea. Kuulet kovin innottomalta, poikaseni. Tää on tässä nyt noinkin perjantai alkanut, että viikonloppuun vasten me tätä tässä tehdään, että Pete ei kyllä yhtään kiinnostais olla ylitöissä. Miten sul meni viikko? Vaikea. En pidä tästä! Se on liian korkea! Turpa kiinnosse! Silta on nyt turvallinen. Ne ei laittanut mitään kiinnikkeet siihen, ne vaan nosti niinku palikat paikalleen. Kun mikäkin kalteva torni. Turvatarkastaja käynyt edes kattos. Mitä tommosia turhii? Toiminimi Puuha Pete on liiton ulkopuolinen yksityisfirma. Ei tarvitse mitään tollasia julkisen puolen kotkotuksia. Se on kissa siellä tiilien alle jäänyt. Missä hän voisi olla? Apua. Mitä? Pete ylittämäs uutta siltaansa. Apua, takaisin. Voi ei! Parasta soittaa Petelle ja pyytää häntä korjaamaan lämmitys! I love a coat in your mouth. Okei, tässä ollaan. Noniin. Eipäs naurita työpaikalta, on vakava asia. Täti Monikalt meinaa räjähtää ilmastointi. Varo Anni. Oi. Onko sillä kuva Puttesta? Miksi sillä on kuva Puttesta seinällään? Salarakas. Tää on TV-paskana. Nyt tulee pelkkää lumisadetta. Herra Jumala. Osaks Pete korjata senkin? No sen osaa kää kaikkeen. Yhdistetään sininen johto punaiseen ja tadaa! Tää on nyt kyllä ihan selkeä asennusvirhe Peten osalta, jos kaikki tää saatana talos vuotaa. Voi, näin on parempi. Kiitos, Pete. Loistavaa, Pete. Rouva Pusa on todella tyytyväinen. Kiitti, Anni. Olipas voitetun kuulonen, Pete. Kiitti, Anni. Mitä? Tänä iltana on taas aika minun astua korkkareilla kasseellesi. Tää on vaan supervilli teoria nyt tässä, jonka kahden minipelin pohjalta vetää sen, mutta mä luulen, että tätä duppaa ja ei hirveemmin kiinnostanut. Tämä mies! Hän ei tainnut pitää videopelejä paljon mineä. Ei ole videopeli aitoa taidetta. Kuplapula. Kurapula. Voi Pete. Se on laittanut liian vähän kovetetta. Kun mä teen tästä striimikoosteen, niin tää mun hemmetin kuvani tulee olemaan juurikin tossa kissan päällä. Missä on kissa? Missä se on? Tämähän on hardcore-kohtaus. Jos tuo oli vaikee, niin millainen on? Helppo. Missä hän voisi olla? No, ollaan reiluja pelille. Tätä ei ole tehty minun kaltaiselleni ikämiehiä. Tätä ei taidettu tehdä niinku ajatellen sitä, että joku parikymppinen luuseri tulee niinku tätä roustaamaan. Jengi, me ei voida suuttua Puuhapete-pelille, että se kissa on helppo löytää Puuhapete-pelissä. Me ei nyt voida suuttua tällä pelillä. Pete, luulen, että siilä ja pelottaa tien ylittäminen. Rakennetaan heille tunneli. Lyödään niitä vasaralla. Meneekö tää tähän toiseen? Hienoa, Nosse. Oli tää vähän vaikee. Teette kyllä pirullisen karhun palveluksen näille siileille, kun ette voi tehdä vaan suoraa siltaa. Teette tällaisen häröilyputkeen. Osaako siilit kiipeillä? Osaako ne mennä tolleen pystysuoraan putkeen ylös? Onko ne semmosia elukoita? Onko tää vaan puhasta vittuelua? Hyvää työtä kaikki! Pete tulee olemaan ylpeä meistä! Pelottava Putte. Mulla on teoria, että Putte on Pikkelsin poika, joka ei saa töitä, niin se pukeutuu variksen pelättimeksi. Toi teoria on aika groteski, ottaen huomioon, kuin moni jakso pyörii sen ympärillä, että Putten nenä on hävinnyt, se on revitty irti.
ihan kamalaa. Joo, se on enää Annin synttärit jäljellä. Hän on niin ahkerasti koko päivän siinä datannu. Me pidämme sinulle syntymäpäiväkestit, Anni. Oi, Pete, kiitoksia. Kiitti, Anni. No niin, saan itse pilata kakun kiinareilla. Siihen keskelle yksi. Tehdään tämmönen tuhma kakku juhlistaksemme Annin nelikymppisiä. Finish. Mä haluan aloittaa alusta. Se on vähän vaikea piirtää, tiedättekö? Se on vaikea piirtää niinku analogisella ohjaimella. Ja mähän nyt on ihan perseessä. Peten tatti siinä. Se on Pete itse. Tehdään Peten naama siihen. Joo, ja sitten kaikki lempparimme, kuten ei Tatu. Hyrre. Pusku. Muistinpas. Rolle. Ei kaivuri, se on liian keltainen. Nosse. Se nyt on vähän väärällä puolella, mutta se nyt on väärällä puolella historiaa muutenkin. Noi, se on Peten omakuvakakku Annille rakkaalle. Hyvää syntymäpäivää. Onnistuuko? Tietenkin. Puuha Pete sen fiksasi. Mulla on traktoria muitakin, eikö traktoria nimenomaan ei ollut. Mulla on rolle ja se on nosturi, eikö ole, se on potpuri. Perkele, mä en muista mikä se on. Rolle on aivoton. Mikä on rolle nimeltään? Katujyrä, keksin sen, kaivuri tuolla irvistää. Hyrre. Tää ei oo ihan mun repertuari, tää riimittely. Noniin, tanssi taas. Okei, se oli näin säälittävää. Tunnelma on aika kuollut. Kiitos ihanasta päivästä. Hyvää yötä, Anni. Myös minulla oli hauska päivä. Älä valehtele. Pete käy vähän sääliksi. Pete on vähän säälittävä jätkä, eikö olekin? Tai sitten se ei vaan nauti elämästä. Olisiko alan vaihto, miten olisi? Mut toisaalta... Mitä henkilö, joka on vuosikaudet itseensä brändänyt puuha peteksi? Mitä muuta se voi tehdä kuin raksahommia? Ellei sekin lähde tälle OnlyFans-uralle. Vähän erilaisia puuhia. Kiitos.